Terve kaikki! Nyt on tiistai. Mä teen täältä joka päivä vlogia, kunhan vaihin. Mä istun tässä. Tuossa on Eeti. Siinä saitte nähdä minkä näköinen Eeti. Eli me kuvataan FNAFia ja tehdään video juuri tälle kanavalle, eli Vate ja kaverit. Ja näin. 89 akku left, mitä Eeti sanoo? Mä sanoin, että Bonnie on ovella. Sanoit, että Bonnie on ovella. Onko se oli ovella? Hyvät sanat. Ja tällaista tapahtuu. Painelee Fredin nenää. Tässä on kyyppiri. Se pitäisi olla kriipperi. Mut siinä on silmät vähän kaukana. Siinä on salkkareiden jakso. Jos ei sä nyt pakolaisiin. Riiriä. Pujat tahtoo poikia. Hei, me synnytetään. Pikkumiehen maaginen kosketus. Eliaksen ystävät ovat nesteissä. Kurjet lentävät parissa. Minkä sulla siis parissa? Marianna kuljettaa parissa. Onko hyvä mikrofoni? On. No tietenkin se on mun. Ja on meillä. Kuitenkin tällaista tavoista. Joka päivästä sekoilua. XD. Five Nights at Tiedätkö se Night at the Museum? Joo. Ja se kohtuullinen. Tuolla, mihin mun sormi tuossa, tuossa mihin mun etusormi koskettaa, se on green screen, jonka mä vedän tuolta alas. Se on tosi huono green screeni. Tiedättekö te semmoinen suunnilleen tämän muotoinen, iso, sellainen, siinä on mustat reunat ja sitten green screen, sellainen vähän toippuva, semmoinen jännä juttu. Jos te tiedätte missä sellainen on, niin laittakaa linkki kommentteihin. Koska mä haluan sellaisen. Okei, kiitos. Se on nyt varmaan Eetinkin puolesta tälle vlogille. Moi moi, ettei täällä kestä ikuisuus. Missä? Vai mitä? Joo. Miks meillä on teippiharja tossa? What? Teippiharja! 5 metriä! What? Ääkkivästi mun tää osuu. Tää on tavallista latin elämää. Teippiharjoja pöydällä. Ja mä näytän läskiltä. Mä näytän.